Kiitos puheenjohtaja. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Haluan tänään nostaa esiin 2 havaintoa työhyvinvointiin liittyen. Yhden, joka vaatii meiltä jatkotoimia, ja toisen, joka antaa meille syytä myös kiitokseen ja optimismiin. Ensimmäinen havainto liittyy sairaspoissaoloihin. Valitettavasti tavoitteemme sairaspoissaolojen vähentämiseksi ei ole toteutunut toivotulla tavalla. Poissaolot ovat edelleen korkealla tasolla. Tämä saattaa kertoa siitä, että työkuorma ja palautumisen mahdollisuudet eivät ole tasapainossa. Meidän on pysähdyttävä kysymään, mistä tämä kertoo. Onko kyse liian raskaista työmääristä, riittämästä tuesta esihenkilötyössä vai siitä, ettei henkilöstöllä ole riittäviä mahdollisuuksia vaikuttaa omaan työhönsä. On tärkeää, ettemme tyydy vain seuraamaan numeroita, vaan myös ymmärrämme niiden taustalla olevan todellisuuden. Sairaspoissaolojen vähentäminen ei voi perustua pelkkään tavoitteeseen tai raportointiin, vaan siihen, että työn arki on hallittavaa, turvallista ja merkityksellistä. Tässä on jatkettava työtä määrätietoisesti. Mutta samalla haluan nostaa esiin positiivisen kehityksen, joka ansaitsee tunnustusta. Työhyvinvoinnin kokonaiskehityksessä on nähtävissä myönteisiä merkkejä. Tämä kertoo siitä, että panostukset työhyvinvoinnin edistämiseen eivät ole menneet hukkaan. Erityisen ilahduttavaa on se, että vakavien vaaratilanteiden määrä on vähentynyt. Tämä on merkki siitä, että työturvallisuuskulttuuri on kehittynyt, riskit tunnistetaan aiempaa paremmin ja niihin puututaan ennakoivasti. Se kertoo myös siitä, että työntekijät uskaltavat tuoda esiin huoliaan ja että organisaatiossa on toivottavasti syntymässä luottamuksen ilmapiiri, jossa turvallisuus otetaan vakavasti. Yhteenvetona voisi sanoa, meillä on vielä työtä tehtävänä sairauspoissaolojen hallinnassa, mutta samanaikaisesti olemme oikealla tiellä työhyvinvoinnin ja turvallisuuden kehittämisessä. Näistä havainnoista meidän tulee oppia, vahvistaa niitä käytäntöjä, jotka toimivat, ja tarttua rohkeasti niihin, jotka vielä kaipaavat korjausta. Kiitos.